Tervetuloa rukouspalveluun ja olet Jeesuksen nimessäni oikein lämpimästi tervetullut tähän Jeesuksen Kristuksen läsnäoloon. Olet tullut rukoiltavaksi tänne ja sinulla on rukousaihe tuon yläselän puolesta ja me tänään rukoillaan parantumista Jeesuksen nimessä. Saako sinun päälle laittaa tuonne kipeän kohdan päälle käden? Kyllä. Joo, kiitos Jeesuksen nimessä. Ja rukoustilanteesta hieman kerron tässä, että kun me rukoillaan, niin me ollaan hetki tässä ensin hiljaa, kuunnellaan Pyhän Hengen ääntä, mitä hän haluaa puhua, ja sitten me aletaan rukoilemaan. Ja tärkeää on, että tänään, kun sinä olet tullut tänne rukoiltavaksi, niin sinun ei tarvitse rukoilla. Sinä voit olla tässä vastaanottavana Jeesuksen Kristuksen läsnäolossa ja kokea sitä Jumalan virvoittavaa voimaa. Me vielä tässä sanotaan, että tule Pyhä Henki Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että sinun nimessä saan tätä yläselän olkapään kipua lähtemään. Kipu väistyy Jeesuksen nimessä. Tulkoon täysi terveys tähän yläselkään ja koko tähän kehoon ja vallatkoon oikein se taivaallisen ylilääkärin voima koko vartalon. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä tahdon siunata sinua kaikella hänen hyvyydellään ja rakkaudellaan, niin että sinun koko mielesi ja ajattelusi ja tunteesi ja tahtomaailmasi ovat sopusoinnussa hänen rakkautensa kanssa. Saat olla siunattu ja rakastettu tällaisenaan kuin olet Jeesuksen nimessä. Ja me luetaan vielä sinun ylle Herran siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Koitko tässä tilanteessa jotakin nyt rukouksessa? Tuntuu sellainen rauhallinen olo ja keveys kyllä. Joo. Hyvältä tuntuu. Joo, kiitos. Kiitos Jeesukselle ja ole siunattu elämässäsi.